Mikä, onko meillä laulukin? 30. Hän pitää maailman. Aha. Aloitetaanko siitä? Vai onko tätä kirjaa enemmän? Ei ollut. 1, 2, testi. Kauniin toukokuisen, tosi hiukan tuulisen päivän kunniaksi rupeamme tässä tarjoamaan musiikkia, jossa on paras mahdollinen sanoma Jumalasta, joka pitää maailman kädessään ja on antanut meille kaikki, mitä elämää ja jumalisuuteen tarvitaan. Jälkimmäiseen kuuluu se, että hän on antanut meille oman poikansa syntiemme sovittajaksi ja pelastajaksi, ja hänestä myös tulemme tänään laulamaan. Hän pitää maailmamme kädessään, ihmeinen Kristi, pelastuspaikka. Ihmeinen risti, pelastuspaikka. Siitä on aina yhtä hyvä laulaa, koska sen ristin juurelle saa tulla ihan sellaisena kuin ihminen on. Ja siitä saan tänä päivänä minäkin kiittää Jumalaa, että on saanut eräänä päivänä tulla Jeesuksen omaksi. Ei omien ansioiden tähden eikä omilla teoillani, vaan suuresta Jumalan rakkaudesta. Hän veti eräänä päivänä minuakin luoksensa ja sain armon ottaa Jeesuksen vastaan pelastajana ja vapahtajana. Sain syntini anteeksi. Mä olin nuori, kun olen tullut uskoon ja mä kuvittelin elämässäni niin, että minulla on kaikki hyvin. Mä en ollut mikään, niin kuin joskus on sanonut, että mä en voi koskaan todistaa siitä, että mä oon syvältä synnin syövereistä noussut pelastukseen. Mä en tupakoinut, enkä mä ollut kuin melkein humalassa yhden kerran. Sen verran on maistanut, että tiedän miltä alkoholi maistuu. Mä en voi koskaan sanoa sitä, että mä oon elänyt tuolla maailman synneissä, mutta siitä huolimatta minä tarvitsin pelastusta. Minä tarvitsin Jeesuksen Kristuksen sovitusta. Minä tarvitsin sitä hetkeä elämässäni, että mä sain tulla Jeesuksen luokse tunnustaa sen, että omin voimin tästä elämässä minä en selviä taivaaseen. Koska Jeesus sanoo sanansa, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan voi tulla isän tyköön muuta kuin minun kauttani. Ja minä sain sen armon, että eräässä telttakokouksessa keväällä näin kauniina keväisenä päivänä mä sain antaa elämäni Jeesukselle. Mä sain tunnustaa sen, että ilman sinua minä en peri taivasten valtakuntaa, vaikka minulla olisi kuinka hyviä tekoja. Ei kenelläkään ollut sormella osoittaa sillä, että sä oot semmoinen tai tämmöinen, mutta minulta puuttui Jeesuksen veren todistus sydämessäni, että mä oon Jumalan lapsi. Ja sen tähden tänä päivänä, kun mä oon tässä teidän edessä, mä uskallan sanoa sinulle, joka koet sydämessäsi, että et sä oot tehnyt mitä. Et sä oon murhannut, etkä sä oon varastanut, etkä sä oon hirveästi valehellut, etkä omasta mielestä mitään sellaisia hirveitä suuria syntiä tehnyt. Mutta Raamattu sanoo meille, että kenelläkään ei ole tekoja Jumalan edessä. Jokaisen on tultava Jeesuksen kautta. Jokainen on Jumalan pyhyyden eessä rikkonut. Sä oot joskus lipsauttanut valheen. Sä oot joskus ottanut jotakin toisen omaa. Sä oot joskus tehnyt jotakin sellaista, joka on Jumalan pyhien kasvojen eessä synti. Koska hän on vanhurskas ja hänessä ei ole mitään epäpyhää. Hänen tykönsä ei voi tulla mitään muuta kuin täydellistä, puhdasta, vanhurskasta. Ja sen tähden Jumalan täytyi lähettää oma ainokainen poikansa Jeesus Kristus kuolemaan meidän syntien sovituksi. Koska jokainen ihminen on tavalla taikka toisella pois poikennut Jumalan pyhyydestä ja on Jumalan vanhurskautta vailla. Ja tuo vanhurskaus saada ainoastaan Jeesuksen sovitustyön kautta. Ja kun me tullaan Jeesuksen luokse, tunnustetaan Jumalan edessä, että me tarvitaan tuota Jeesuksen veren puhistavaa voimaa, niin Jeesuksen ansio, ristin työtulo meidän ansioksemme ja me saadaan synnit anteeksi vain sen tähden, että me ollaan Jeesuksen luokse tultu. Ja kun me on siihen tultu, me saamme ne synnit anteeksi ja meillä on päässy ihan kaikki siihen elämään Jumalan luokse. Sen tähden jokainen, joka tänä päivänä et ole ottanut Jeesusta vastaan pelastajana, vapahtajana, niin sinä oot matkalla ihan kaikkiseen kadotukseen. Uskotpa sinä sitä nyt tai et. Se on muuttumaton totuus. Vain Jeesuksen kautta päästään taivaaseen uskomalla Jeesukseen, että hän on Jumalan poika ja että hän on sovittanut maailman synnit ja että hän on sovittanut myös sinun syntisi. Vain sen kautta on kerran pääsy
Jumalan valtakuntaan, iankaikkiseen taivaaseen, johon me jokainen kaivataan. Kuitenkin, kun sinäkin mietit sitä mielessäsi, kumpaan paikkaan sinä haluat, iankaikkiseen kadotukseen vai taivaaseen, sä valitset taivaan. Ja silloin sinun täytyy myös valita Jeesus Kristus pelastajana ja vapahtajana, syntien sovittajana, anteeksiantajana. Siunausta sinulle. Uutta virtä nyt laulaa sydän sielu riemuissaan. Tuli heikon huudon riensi auttamaan. Jeesus on auttaja, joka kun häntä avuksi huutaa, tahtoo auttaa. Jo psalmissa sanotaan, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, minä tahdon auttaa sinua, mutta sinun pitää kunnioittamaan minua. Monet ihmiset rukoilevat, yllättävänkin monet ja ihan yllättävätkin ihmiset. Ja Jumala useasti auttaa, kun häntä hädässään tosissaan pyytää avuksi, mutta sitten hän myös odottaa, että me kunnioitamme häntä. Haluamme ottaa sen vastaan, sen lahjat, jota hän tarjoaa pojassaan Jeesuksessa. Ja siinä on todellinen apu kaikkiin elämän päiviin. Ja hän kulkee meidän kanssamme niin, että meidän ei tarvitse kulkea yksin. Yksinäisyys on suuri ongelma tässä maassa, mutta on yksi, joka haluaa kulkea meidän kanssamme joka päivä. Hän lupasi, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Hän on Herra Jeesus, meidän vapahtajamme. Yksin en kulje, en hetkeäkään. Tämä laulu sanoo, vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Jeesuksen veressä on vapautus syyllisyydestä ja synnin vallasta tänäänkin. Vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Niin kuin tuossa lauloimme äsken, että vain pisara Jeesuksen verta. Tuo Jeesuksen veri vuosi meidän jokaisen syntiemme tähden. Se riittää meille jokaiselle pelastukseksi. Siispä sinä, joka olet täällä, niin kuuluvilla, niin oletko sinä vapaa? Jokainen meistä haluaisi olla vapaa ja moni varmasti, ja uskon, että jokainen, joka täällä on, niin ainakin kuvittelee olevansa vapaa. Vapaa tekemään, mitä itse tahtoo. Se on toisaalta olla kiitollinen tässä maassa. Me voimme tehdä, mitä me tahdomme, mutta se vapaus on harha niille, jotka eivät ole tunnustaneet Jeesusta Kristusta henkilökohtaisena vapahtajana, ottaneet häntä sydämeensä, saaneet syntejään anteeksi. Ja jos sinä et ole tehnyt tuota ratkaisua, niin sinä olet synnin orja ja sinä olet vangittu. Me ymmärrämme, että on kahdenlaista vankeutta. Tämä, mistä äsken mainitsin. Ja sitten on se vankeus, josta ihminen tuomitaan rikoksesta. Molemmissa näissä on kyse synnistä. Me ymmärrämme sen, että ihminen, jos rikkoo lakia vastaan, niin hän joutuu vankeuteen. Sen sain itsekin joskus kokea. Vuonna 1980 ensimmäisen kerran, kun Keravan nuorisovankilan ovet sulkeutui takana, silloin nuorena miehenä ymmärsin, että nyt minä en vaan saakaan, enkä voi kulkea niin kuin itse tahdon, mutta en käsittänyt, että minä olin kaksinkertaisesti vangittu. Mutta eräänä päivänä, kun sain tulla tuntemaan tuon Jeesuksen Kristuksen, tulin myös ymmärtämään sen, että minä olin synnin orja. Minä olin todellisessa vankeudessa. Tuosta vankeudesta, joka oli silloin vuonna 1980, siitä koitti vapaus. Minulle annettiin päivämäärä, jolloin minä saan olla vapaa.
Sama se on tässä todellisessa vankeudessa, missä ihmiset elävät, kun he elävät vieraana Jumalalle. Siitä on myös luvattu vapaus. Tuon vapauden suoritti Jeesus Kristus omalla verellään, vuodattaen synnitön meidän syntiemme tähden. Sen vapauden saa jokainen, joka ymmärtää olevansa syntinen, ymmärtää olevansa vangittu rikoksiin ja kahleisiin. Sen tähden me jälleen tässä olemme ja haluamme pitää esillä tuota Jumalan sanaa, jossa tuo ihmisen harha vapaudesta tulisi ilmi ja ihminen ymmärtäisi, että Jeesus Kristus on vastaus vapauteen, todelliseen vapauteen. Mutta jos ihminen ei halua ottaa tuota vapautta vastaan, Jeesusta Kristusta syntien sovittajana, sille vankeudelle ei ole vapautusta, kun ihminen lähtee täältä ajasta iäisyyteen. Se on se vankeus, joka kestää ajattomasti, ikuisesti. Ja se on paljon vakavampi kuin ne olosuhteet ja elämä näissä, esimerkiksi Suomen vankiloissa. Mutta me tässä kun olemme esillä, me olemme rukouksin tänne lähteneet ja me uskomme Jumalan Pyhän Hengen läsnäolon ja voimaan. Me uskomme hänen rakkauteensa, että hän haluaa kohdata jokaista ihmistä. Sinä, joka tässä hetkessä koet sen, että sinä olet syntinen, niin tule Jeesuksen luokse. Sinä saat todellisen vapauden. Meni vuosia minullakin uskon tiellä, ennen kuin on saanut oikein kokea, mitä se tarkoittaa olla sisäisesti vapaa. Saa elää todella rikasta elämää ja ennen kaikkea täällä taistelujen keskellä, tämän maailman keskellä, saa julistaa evankeliumia ja kerran iankaikkisuudessa, todellisessa vapaudessa, sinne Jumala kutsuu jokaista. Amen. Näin se on, vapaus on Kristuksen veressä. Lähde Jumalaan, kulkuvaami, viita Herran täynnä on. Häntä pilkattiin, häntä syljettiin, häntä ruoskittiin, ristiin naulittiin. Miten se on, kuule tuo Marko, kun laulot tätä laulua, niin mitä ajatuksia se sinussa herätti? Pystykö yhtymään näihin sanoihin? Pystyn, kyllä pystyn. Minun itteni piti vähän syvemmältä nousta sieltä, mutta olen kiitollinen siitä Herralle, että sain kuitenkin armon nousta sieltä. Minkälainen tilanne sinulla oli, sanotaan, vuosi puolitoista sitten elämässäsi? Mä olin vankilassa lusimassa, kärsimässä vapausrangaistusta ja sain siellä kohdata Herra. Ja vaikka olin fyysisesti kahlittu, niin se tietty vapaus, mitä en osaa selittää, niin se tuntui jo siellä. Eli menit vankilaan ja tulit vankilassa vapaaksi, niinkö siinä kävi? Kyllä. Kuka sen sai aikaa? Jeesus. Näin se on. Leena on vaalea ja Marko on kaalea ja Leena nuorena tuli uskoon ja Marko sitten tuli nyt vähän erilaisten retkien jälkeen, mutta Jeesus on sama molempien kohdalla. Että sitä ei voi kategorisoida tätä asiaa, että tietyt tyyppiset ihmiset vaan ne sitten hurahtaa siihen uskoon, vaan Jeesus pelastaa kaikenlaisia ihmisiä. Kyllä. Ja myös sinunlaisiasi.